just äsken tajusin, että mulla oli niin lyhyt päivä, että tuolla on vielä koulua. Mistä ajattelin mennä koulua kuvaamaan. Mutta kun mä just ajattelin, että ei viitsit, jos heti kun tulee välitunti, kun mä aloitan, niin kiva kun kaikki porukka tulee se, what? Mitä sä teet? Onko sä videolla? Kerro nimi! Ei. Joo. Mä en kerro mun tietyille kavereille. Mä kerron vain mun parhaimmalle kaverille. Hänelle vaan kerron sen kanavan nimen. Ja näin. Mutta niin. Mä tein sitten tässä näin tänä jonkun videon. Mä ajattelin tehdä vaan kiittipäkkäreillä. Koska tylsää. Mä vaan facepalmalan tässä, koska... Joo. Mutta mä rupean tekemään tätä, joten heipä. Aina mä aloitan, heipä. Joo, tilatkaa tykätä ja... Eikö tää on kiinnostaa. Mutta näin. Joten mä tein sen videon nyt tässä puistossa, niin heippa.